Robinin hahmo, oliko siinä sun mielestä... Mitään. Siis mä aloin miettiä, että onko tää nyt semmoista omituista tai vähän liian diippiä analyysiä siitä, että Robin kuitenkin kuvastaa väistämättä nykysukupolvea. Ja sehän on semmoinen, niin kuin, joka sitä ammutaan päähän sen takia, että se ehkä on vähän liian tumpelo ollakseen sodassa. Että voisiko se nähdä semmoisena, niin kuin, että näin teille olisi käynyt nykynuoret tuolla, vai onko se vaan mun mielikuvitusta? Tämä on mun mielestä, se kuulostaa semmoiselta asialta, jolla sitä varmaan ollaan perusteltu. Mm. Mä näin sen, mä oon tämmöisten asioiden suhteen hyvin kyyninen. Mm. Mä näin sen enemmänkin semmoisena, että me otetaan kaveri, joka on menossa armeijaan tammikuussa, joka on semmoinen, joka vetoaa nuoriin katsojiin. Ja hän on tämmöinen niin kuin mun näkökulmasta turha cameo. Siis tämmöinen, että otetaan vaan joku tyyppi, joka ei osaa näytellä, mutta jonka kaikki tunnistaa. Mm. Ja pannaan se näyttelemään itseään. Mm. Ja se ei anna mulle, mun mielestä, elokuvalle mitään. Mutta mä ymmärrän ton pointin sinänsä, että Lohimies on varmaan ainakin... Mä kuvittelisin, että asia on mennyt tällä tavalla, että hei, me tarvitaan tähän, joku tulee tuotantoyhtiöstä, hei, me tarvitaan, että otetaan tähän joku semmoinen tyyppi, joka vähän niin kuin vetoaa nuoriin. Mm. Ja sitten joku on, että hei, että Robin on menossa armeijaan. Mm. Ja sitten Louhimies on ollut, että okei, ja sitten jälkikäteen miettinyt, että niin, että tämähän voisi olla älyllisesti juuri näin, että tämä on merkityksellistä. Että se on niin kuin tavallaan perusteltu jälkikäteen. Niin. Mutta mun mielestä se mua rasitti se kohtaus. Mm. Mua ärsytti se senkin takia, että mä tiedän, että Suomessa on varmasti hyviä nuoria näyttelijöitä, jotka olisi vetänyt sen roolin paljon paremmin. Mm. Että jos ne haluaa siihen jonkun tommoisen roolin, niin ne olisi voinut ottaa siihen jonkun semmoisen tyypin, joka oikeasti osaa näytellä ja jolla on puutet rahasta. Mm. Ja sen sijaan ne ottaa tommoisen tyypin. Mulla ei ole siis sinänsä mitään Robinia vastaan, mutta ne ottaa tommosen tyypin, joka on muutenkin menestynyt, suomalainen pop-tähti, niin se otetaan siihen sen takia, että sillä halutaan jollain tavalla kosiskella yleisöä. Se on mun mielestä, mulla jäi siitä niin paha maku suuhun. Metsä dikkas. Niin. Mulla jäi hyvä maku, semmoinen frontside Ollien maku. Mutta siis, kun mun mielestä toi oli siinä mielessä hyvä veto, että se on niin tunnistettava hahmo, että se jotenkin juurruttaa sitä tähän nykyaikaan. Että tietyllä tavalla sitten me katsotaan menneisyyttä ja sitä hirveää tuskaa ja kärsimystä, ja sitten sinne heitetään Robin semmoisena vähän niin kuin ujona, ja sitten Rokka näyttää sille, miten asiat tehdään, ja sitten se kuitenkin kuolee nopeasti ja näyt tosi sillain graafisesti. Niin siinä on semmoista tietynlaista, siis mä ymmärrän, että siinä on just toi tommonen niin kuin ehkä jopa ylimenevä symbolinen aspekti siitä, että niin kuin... Just tulee mieleen, että hän on pelastakaan sotamies Ryan. Earn this. Se hetki tietyllä tavalla. James. Earn this. Et se on vähän niinku vähän käänteinen, mutta sama asia periaatteessa. Et niin kuin... Mua vaan jotenkin rasitti siinä ehkä se, että mä näen sen samalla tavalla kuin nythän on tullut, koska elokuvan budjetti on ollut niin suuri, niin on joutunut hankkimaan rahaa vähän kaikkialta. Mm. Ja sitä on tukenut tietenkin kaikenlaiset erilaiset suomalaiset suurfirmat, niin kuin Valio ja Sini ja tämmöiset. Ja sitten ne on tehnyt sen yhteydessä jotain mainoksia. Mm. Saatte keittoon koska laskea. Joita mä olen nähnyt runsaasti, kun jotkut tyyppi pistää vanikan päälle vähän valiovoita. Mm. Ja mulla tulee sitten semmoinen olla oikeasti, että niinku, tai siis se on tietysti elokuvan nykyaikaa, että se mainontakoneisto liittyy siihen niin vahvasti, mutta kun mulla tämmöisenä
niin kuin elokuvallisena fasistina, niin, niin mun mielestä se jotenkin pilaa sitä mulle sitä elokuvan pyhyyttä tai sitä semmoista aitoa ilmaisua, se, että sinne otetaan, että siellä on niin kuin, että Coca-Cola-tölkki vilahtaa just silleen oikein, tai että mainostetaan valionvoita tai siniharjoja tai Robinia. Mun mielestä Robin on siinä kuitenkin, hän on mainos mulle. Mun mielestä hän on mainos. Ja mä olisin mieluummin toivonut näkeväni siinä kohtaa hyvää näyttelemistä kuin mainoksen. Mä tietyllä tavalla, mä ymmärrän täysin ton pointin, mutta silti mä menisin itse, jos pitäisi lyödä pizzasta vetoa, niin, niin löysin sen puolesta vetoa, että mun mielestä se on semmoinen niin kuin toimiva metanarratiivi tämmöisessä elokuvassa, joka on, se ei ole perinteisessä mielessä elokuva, kun ollaan Suomessa ja puhutaan tuntemattomasta sotilaasta. Että se ei ole semmoinen vaan, niin kuin, että joku on tehnyt käsikirjoituksen, joka ei liity mihinkään mitenkään, ja sitten vaan tehdään elokuva. Et kun toi on niin iso kansallinen prokkis ja iso kansallinen trauma, tragedia ja monia muita asioita, niin sit mun mielestä tommosessa on kiva nähdä tommosta, niin kuin, tai tommonen yksi metanarratiivi siellä sen niin kuin laajemman kokonaisuuden sisällä.